Särmässä kaikista parasta on ajantasaisuus. Se, että se seuraa aikaansa sekä tekstin että kuvan tasolla. Mun mielestä tässä kirjoitustaitojen opettamisessa särmä tulee aika hyvin vastaan siinä, että se ei aliarvioi oppilasta. Kuitenkin kun kysymys on teini-ikäisestä, niin siinä on hyvin mietitty, että millaiset asiat teini-ikäistä puhuttelee, millaiset aiheet. Et siellä on esimerkiksi 8-luokan kirjassa on hirveän hyvät aiheet mielipidetekstin kirjoittamiseen. Ja siinä ohjataan niin kuin vaihe vaiheelta oppilas itse hoksaamaan, että missä järjestyksessä kannattaisi asiat ilmaista. Ja sitten mallitetaan, että katso tästä apua. Jotenkin on palasteltu se tieto sopiviin pieniin palasiin. Särmä esittelee hirveän monipuolisesti erilaista kirjallisuutta. Eli ei pelkästään sitä kirjallisuuden kaanonia, vaan ottaa niinku huomioon sen, että mikä nyt esimerkiksi on se, mitä nuoret lukee. Että siellä näkyy tämän hetken suosikkikirjat niiden klassikoiden rinnalla. Että se antaa kattavan käsityksen muun muassa eri kirjallisuuden lajeista.